Hei parallaa! Kuulin joskus, että Kirkkonummen Humaujärvellä on olemassa luontonähtävyys Korberget, jolla on myös jonkun verran historia. Tämä kiinnosti ja lähdin sitä katsomaan suplaudalla. Minun lähtöpaikana oli entinen Huumaujärven uimaranta, jota kaupunki ei enää ylläpidä. Löysin sopivan rantautumispaikan ja lähdin polkua pitkin ylöspäin. Huikeat maisemat avautuvat ylhäältä. Äsken olin menossa ihan tuolla alhaalla. Minun retken pituus veden ja maan kautta oli noin 10 kilometriä. Tilaa kanava ja lähde mun kanssa seikailemaan.